Golf Talma on 3 kentän ja monipuolisten harjoittelupaikkojen golfkeskus, joka on helposti saavutettavissa pääkaupunkiseudulta sekä muualta eteläisen Suomen alueelta. Täyden palvelun golfkeskus sijaitsee Sipoossa, Lahdentien välittömässä läheisyydessä, aivan Keravan rajan tuntumassa. Golf Talman kentistä Master ja Laakso ovat 18-reikäisiä täyspitkiä kenttiä. Molemmat ovat maastoltaan monipuolisia ja korkeuseroiltaan vaihtelevia, täyttäen vaativienkin pelaajien toiveet. Valaistu 9 reiän par 3 kenttä ja sen yhteydessä olevat harjoittelupaikat soveltuvat aloittelevien pelaajien lisäksi hyvin myös kokeneiden pelaajien harjoitteluun ja lähipelistä nauttimiseen. Reikäpituudet par 3 vaihtelevat 80–160 metriä. Par 3 kentän yhteydessä sijaitsee myös toinen Golf Talman ruohoalustaisista rangeista. Sateen yllättäessä on mahdollisuus lyödä katetuilta lyöntipaikoilta. Par 3 Caddymastereiden palvelupisteen yhteydessä on pieni kahvio, pro shop sekä pukuhuoneet miehille ja naisille. Toimistorakennuksessa on katettu ulkoterassi, jossa voit nauttia virvoitusjuomia ja pientä purtavaa. Laaksokenttä on avara ja helppokulkuinen 18-reikäinen täyspitkä kenttä. Väyliin voit tutustua tarkemmin Golf Talman verkkosivuilla, jossa väylät on esitelty kuvin sekä videoin. Videokuvan avulla pääset katselemaan väylän kulkua lintuperspektiivistä ja tekemään oman pelisuunnitelmasi kierrostasi varten. Master-kenttä tarjoaa haasteita kokeneemmallekin kilpapelaajalle, olematta kuitenkaan liian vaikea aloittelijalle. Masterilla on pelattu 2000-luvun alkupuolella 3 Challenge Tourin osakilpailun. Kenttien lisäksi Talmassa on poikkeuksellisen monipuoliset harjoittelumahdollisuudet, kuten esimerkiksi 2 ruohoalustaista rangea alueen molempien keskusten välittömässä läheisyydessä. Lisäksi alueella on 8 erilaista harjoitusviheriötä, puttaus- ja lähipeliharjoituksia varten sekä useita harjoituspunkkereita. Voit harjoitella myös alueella olevalla par 3 pituisella harjoitusväylällä, jossa voit lyödä ylhäältä mäen huipulta alas viheriölle. Talmassa on myös aktiivinen ja osaava golf-valmennus. Klubiympäristöstä löytyy Caddymastereiden toimisto, jossa tapahtuu ilmoittautuminen pelikierrokselle. Toimiston asiakaspalvelupisteen yhteydessä sijaitsee myös Pro Shop. Sieltä voit hankkia golf-varusteita päivän kierrosta varten tai varata golf-auton kentällä liikkumiseen. Pelien tai harjoittelun jälkeen voit rentoutua tilavissa saunaosastoissa ja siirtyä sen jälkeen nautiskelemaan klubiravintolan antimista. Käytössäsi on viihtyisät ja avarat sisätilat, joista avautuu näkymä kentälle sekä katettu terassi. Tilaisuuksia varten on varattavissa 2 kabinettia, toinen hieman yli 10 hengelle ja toinen yli 70 hengen tilaisuuksia varten. Ravintolassa on päivittäin tarjolla lounasbuffet. Halutessasi voit myös tilata haluamasi annoksen à la carte listalta. Listan annoksien yksi kestosuosikki on klassikkoannos Talma Burger. Talmassa osataan myös tapahtumat. Voit varata omia tai yrityksesi tapahtumia varten kentältä peliaikoja sekä ravintolasta tapahtumaasi sopivan tarjoilun. Molempien kenttien etuysit päättyvät klubirakennukselle. Puolimatkan Grovissa voit siis helposti nauttia ravintolan ja kioskin antimista. Golf Talma kutsuu sinut ja ystäväsi viihtymään ja nauttimaan ammattitaitoisista palveluista. Tervetuloa!